bileisiin. B siis 3 pisse keissiä. Ala iskee eka teini, ota lisää freebasea. Kaviks täppi tulee minuutis ja sit tuntuu kivulias. Isku nivusissa, mut toi muija on vitun kissa. Mä en välitä, tai ainakaan aina se häiritä. Et täällä on paljon äijä, jotka haluu pistää mut häiritä. Ja mä en aio hävitä, vaikka saattaa vähän läimiä. Koska mulla on mukaan brändiä, joka pölli mun iso äidiltä. Sit saavutan pisteen, jos se tonni iskee. Pistä letin kondikseen ja siirry yhtä blondi iskee. Teeka liikkeen, ja etten tunnu liian kiikeelt. Kerroin rakastan sitä, ja lisään et se rinnat on kiinteet. Otaltaan niskasta, mun takan se iso valtava kasa karva ja lihasta. Joka kaataa mukalle se viinat ja hakkaa mut pihalla. Koiran talupus hihnalla ja sano jos haluun elää enää palaa tänä iltana. Bileet! Älä seivaa sun maksaa. Bileet! Ja joku hakataan raflaa. Bileet! Pistä koko paikka paskaa. Bileet! Ja ulkona pitää paskaa. Bileet! Älä seivaa sun maksaa. Bileet! Ja joku hakataan raflaa. Bileet! Pistä koko paikka paskaa. Mitä saattaa olla sinkramallon paras pikkälääkettä. Enää vähän jäävettä ja iskuen sois taas pääneessä. Takas sisään päästessä, on taas äänessä. Kähmimäs ja haastamas riitaa joka käänteessä. Mulla oli pakko palata kyseleen, milloin saaks mä palata. Pistää jalalla koreen, tavata naisin kädestä valsata. Se saaks mä tähän sun vatara, ei tarvii vastata. Mä lähentelee sinne asti, ettei puolen taustalta. Rikuseen nurkkiin, näin kun mutsin kukka purkkiin. Ja ilman lupaa kurkkiin, kun kaikkeen rumin lukka nussiin. Liman purkal poliopaloi mikroaalto uuniin. Säädä ajaks 2 tuntia ja yritän pitää sunkiin. Lastenhuoneessa toimin pilaan tussilta betoini, riisun barbit ja asettelen nussimisasentoihin. Pistän genin meneen poikin, siirryn muihin tavaroihin. Heti missä on takaovia, kaadan bensalakanoihin. Bileet! Älä seivaa sun maksaa. Bileet! Ja joku hakataan raflaa. Bileet! Pistä koko paikka paskaa. Bileet! Ja ulkona pitää paskaa. Bileet! Älä seivaa sun maksaa. Bileet! Ja joku hakataan raflaa. Bileet! Pistä koko paikka paskaa. Alan fiilistellä lakannut jollain sytyttimen tyyppisellä. Ja koska näytän syylliseltä, löydyn kyttikseltä, niin kysyn teet sä enää näin. Mä vastaan vielä 40-vuotiaana on ollut täällä enemmän kuin himas. En pelkää kytti enää, sori mulla on kiireitä, pitäis päästä jatkaa bileitä. Jos pistätte mut pitkaan, pitäkää nää piste piileinä. Ei älkää olko kireitä.